Kaikille sopiva koulu on meille arkea. Tasa-arvoinen paikka kaikille. Iloista, tekemisen meininkiä. Trygghet, glädje och samhörighet. Sellainen koulu, jonka kaikki kokevat omakseen. On tärkeä siksi, että se luo sitä tasa-arvoa ja se lähtee ihan täältä jo sitten ihan pienistä ihmisistä liikkeelle, että miten he suhtautuu toisiinsa aikuisina. Mä saan apua oikeastaan kaikilta opettajilta aina kun mä pyydän. Useimmat opettajat kiertelee koko ajan luokassa, että tarviiko apua. Eskariohjaajilta saadaan apua ja sitten opettajalta. Minä olen auttanut eskarilainen. Se ei tiennyt mitä sen pitää tehdä, eli mä autin sen. Parasta on kaverit ja niin voi tehdä asioita yhdessä eikä tarvitse yksin. Kaikille sopiva esiopetus ja koulu. Förskola och skola för alla. Paikka, jonne kaikki lapset ovat tervetulleita juuri sellaisena kuin he ovat. Tämä on inklusiivista esiopetusta ja perusopetusta. Mutta mitä se käytännössä tarkoittaa? Oppilaan kannalta se on tosi tärkeää, että se oppilaan identiteetti muodostuu niin, että hän kokee kuuluvansa siihen suureen ryhmään, eikä niin, että oppilas sijoitettaisiin johonkin pieneen erityisryhmään ja sitten oppilas alkaisi ajattelemaan, että no, tämä on sitten hänen paikkansa tässä yhteiskunnassa. Et idea on se, että kaikki erilaiset ihmiset ja erilaiset oppilaat niin on osa sitä suurempaa kokonaisuutta. Vi försöker liksom göra klassrummet och lärmiljön och skolan till en sån plats där alla är välkomna, oberoende av vilka speciella behov barnen har. Lapset saa olla täällä koulussa ja me aikuiset muutamme toimintatapojamme ja koulun rakenteita ja ryhmittelyjä ja muuta niin, että me pystytään täällä tarjoamaan sille oppilaalle tuki, minkä se tarvitsee. Vi har aldrig arbetat egentligen så mycket tillsammans med lärarna som vi gör nu, då vi en gång i veckan har ett långt planeringsmöte med alla de vuxna i skolan som jobbar med oss. Och vi samarbetar på daglig nivå helt på ett annat sätt än vad vi gjorde tidigare då vi egentligen gick förbi varandra här i huset. Nu är vi mera tillsammans. Och det ser jag också att barnen upplever. Att där var man tidigare tänkte att förskolebarnen och ettan skolelever. Så nu är de mera omblandat där. Vi är i samma tambur, vi är i utrymmena bredvid varandra, vi är på samma gård. Vi ser att de här barnen umgås också över gränserna nu för tiden mer än vad de gjorde tidigare. Mikä on kaikille sopivan esiopetuksen ja koulun kehittämisessä tärkeää? Mun mielestä kaikista tärkeintä on se yhteistyö muiden opettajien kanssa, että just on niinku muiden aineenopettajien kanssa, mutta sitten myöskin just näiden erityisopettajien ja erityisluokan opettajien kanssa. Skolan ska vara en plats för alla, dit alla är välkomna. I ett samhälle så får ju alla vara del av samhället också, så man måste ju också få vara del av skolan och samhörigheten där, oberoende på vilka specialbehov man kanske har. Och just det här att stödet förs till skolan istället för att eleven förs någon annanstans, det är ju så det borde vara överallt. För då får den ju liksom mera goda exempel av jämnåriga kamrater. Och lärarna måste ju då fortbildas på det sättet att de klarar av att ta emot de här eleverna. Staden måste kanske då komma in med det stöd som vi behöver finansiellt för att göra det här. Men att det är ju för barnens bästa vi gör det. Och det är det som är det viktiga och det är det vi ska tänka på. Miten kaikille sopivaa esiopetusta ja koulua johdetaan? Kaikille sopivaa päiväkotia ja koulua johdetaan hyvillä johtamisrakenteilla. Ne ovat ne johtamisen työvälineet, että kaikilla on se yhteinen ymmärrys, mitä me ollaan tekemässä. Mä koen tärkeänä esihenkilön oman asenteen, myönteisen ja innostavan asenteen. Se on todella tärkeää. Det som jag tycker att är viktigt att man ger tillräckligt mycket tid åt personalen att komma in i nya tankar och sen värdegrundsdiskussioner. Vissa människor är jätteivriga, någon kan vara hemskt kritisk och så här, men man ska ge tid för dem till diskussioner och sen så ska man få fram det här att en skola för alla, att hur tänker vi och det ger också tid för reflektion. Men den här tiden är det viktiga. Mitä asioita tulee erityisesti huomioida? Koulunkäynnin rakenteet tulee tukea yhteistyötä. Ja jotta meillä olisi hyvää yhteistyötä, täytyy löytyä hyvää yhteissuunnitteluaikaa. Meidän täytyy yhdessä miettiä meidän toimintaa, meidän täytyy arvioida ja arvioinnin pohjalta taas rakentaa toimintaa eteenpäin. Ja rakenteiden tulee olla joustavia, jotta ne tukee jokaista oppilasta ja jokaista aikuista tässä talossa tekemään hyvää työtä. Omasta koulusta ja omien työntekijöiden kanssa löytyy kyllä keinot rakentaa sellainen hyvä koulu, joka on kaikille oppilaille avoin. Onko sinulla neuvoja muille opettajille? Ole rohkea. Tee rohkeasti erilaisia
ratkaisuja, kokeile erilaisia asioita. On lupa erehtyä, on lupa onnistua. Ne löytyy vaan ja ainoastaan kokeilemalla. Kannattaa olla avoin uusille ideoille, kannattaa olla ennakkoluuloton, kannattaa ehkä romuttaa vanhoja ajatuksia. Mä rohkaisisin, että siitä vaan rohkeasti ja ennakkoluulottomasti aloittamaan, että on kyllä tosi antoisaa. Åt andra kollegier, rektorer till exempel, så skulle jag nog tala om den här öppna diskussionen med personalen. Att alla faktiskt vet vad det är som är på gång, för annars blir folk lite misstänksamma och så här. Kannustan hyppäämään suoraan sinne syvään päähän. Mekin kokeiltiin ensin muutama tunti viikossa tai silloin tällöin joku teemaviikko. Ja se vaati aina hirveästi järjestelyjä ja semmoista ylimääräistä ponnistelua. Mutta tänä vuonna mulla on mun työparin kanssa identtiset lukujärjestykset ja me tehdään käytännössä kaikki yhdessä. Jag var nog först lite skeptisk då jag kom in i det här och tänkte att oj vad mycket det förväntas av oss, men det har rullat på av sin egen vikt egentligen hela det här skolåret. Och det utvecklas via barnen väldigt mycket. Att det bara gå in i det och följ med och låt det ske. En skola för alla. Kaikille sopiva koulu. Jag ska snart börja i ettan och det känns jätteroligt.